Jaksa vaahe Palestiina, vaiks maanne saarrettiin ja vuosi vuodelta vain ahtaamalle ajettiin. Rakennettiin vankila, minne lapset tapettiin ja merkki kunnia sille tappajalle annettiin. Anna anteeksi Palestiina, et rakastamme niin asekauppaa, et pidämme silmät tahallamme kii. Ja vast kun toivos viimeinen, taas kiinnitetään rakettiin, vaadimme rauhaa. Rauhaan itistää sut kanveesiin ja raiska tassut Palestiina. Anna anteeksi Palestiina.